Ciao, Megalnet, ja tervetuloa. Elikkä tervetuloa Hunger Games videon pariin, pelaillaan toisissaan. Mitä tää on? Hunger Games, loogista. Koska me pelataan Hunger Games, niin me ollaan Hunger Games videon parissa. Ja joo, me saatiin keppi ja timantti ja bovi ja kaksi arvia ja Rotten Flashia ja Iron Axe. Vitsi, kun mä en saanut hittiä tohon, kun rupes pätkimään. Joo, GF sille ja tota... vähän pöynäsin, koska mulla oli vähän parempaa tavaraa, mut hei, minne se orrovi lähti? Siis mä tein vaan semmosen pikkupiarun ja sen olisi pitänyt suoraan tulla takas mun inviin, mutta ei se tullutkaan. Ei se tuu tollenkaan. No nyt sanon kohta sen uuden koneen, tää on niin syövästä pelata tällä. Mä annan tämän vaikka mun siskolle tän kone. Ne pystyy pelata, ne ei pysty kyllä kuvata, mutta... ei niitten varmaan tarviskaan. Mä en tiedä kyllä miksi ne kuvaiskaan. Mutta tota... saapahan... semmosen koneen, joka riittää pelailuun ihan hyvin. Nimenomaan Minecraftin pelailuun. Ja Paladinssi huonommilla asetuksilla. Mutta joo. Tota... Nähti vähän tavaraa. Okei, me saatiin miekka vihdoin, mutta mä en nyt yhtään tykkää, kun se on tätä laatua tää miekka. Ja me tehdään niinku näin, eli me panetaan tätä ja right-klikataan sitä jätkää ja hakataan se kirveellä. Kuulostaa melkein suunnitelmalta. Täällä on ollut jo ihmisiä. Tuolla. Mä olisin, että missäkään talosta. Okei, nyt juostaa vähän matkaa. Koska me tiedät, että tuolla on joku. Nauran vaan, koska tuo oli hauskaa, mitä toi ihminen sanoi tuolla when hacks they don't work how they Miks mä pidin kivijaksen? En tiedä, nyt mä en tykkää yhtä. Tyhjennetään invi. Jos nyt tulee, tää muuttuu taas kivikirveeksi, niin mä oon surullinen. Okei, hän on huono pelaamaan. Siis tää jätkä ei tehnyt mitään muuta kuin right-klikkaili mua koko ajan. Joten joo. Hän ansaitsi kuolla. No ei. Mutta kaikki ansaitsee. Oho! Olipas hauska juttu. 21 pokki. Miten mä en nähnyt tätä aluksi? Mä oon muuten vähän lovi. Okei, mä pääsin vähän pakoon. Syyön ja juosta. Vähän matkaa. Okei, mennään tänne vetää. Okei, tää näköjään tykkää vesipaitaista yhtä. Se ottaa vähän enemmän lämää koko ajan kummia. Okei, se koittaa tehdä sitä, että mä en pääse veteen mennä. Vähän epäreilu, kun mulla on vähän pienempi FPS. Mä esitän, että mulla on yksi HP, vaikka mulla on oikeasti kolme. Sillä on hirveästi ero. Sitä jatkaa joku vitsin legenda. Okei, okay, pro ainakin. Vitsi, mä en osu rodilla. Noni, nyt se koittaa lyö mua. Tuu. Vitsi, se on nyt niin lovi. Se on nyt niin lovi. Ettei niinku mitään rajaa. Nyt vaan mennään tappaa.
Mä tapoin sen, nice. Huhhuh. Jäätävät fightit. Vitsi, se oli mut oikeesti lähellä, et se olisi tappanut mut. Oli aika hauska fightti jopa. Joo. Totta noin, mikäs supli tulee? Vitsi, mun käsi tärisee muuta. No mut toisaalta äskenen fight oli vähän silleen sen etu, koska mulla oli tosi huono FPS, mä en oikein osaa rodata huonolla FPSllä, niin. Mut en pistä sitä pelkästään sen syy, se on mä muutenkin aika huono pelaama. Mut joo, voisin rehellisesti sanoa, että olisin pärjännyt paljon paremmin, jos mulla olisi ollut vähän parempi FPS. Edes. Esim. Semmonen 60. Niin kuin normaalisti. Mulla ei edes oo Hunger Gamesissa välillä 60 FPS ihan normaalisti. Siis niinku, se vaan putoo välillä 50, sitten on silleen, no, en oo saa sitä etsikukkana. Mä silleen, kiva, kiitos. Ketä täällä oli missä? Tautettu ainakin. Vitsi, mun kaukosäädä muuten tiellä. Okei, täällä ei näy ketään. Meillä on muuten kompassi. Miks mä en tainnut katso sille? 122 blokkia Dragon Burger. Kasko Dragon Slayer. 99 blokkia, joo. Oli vähän turha toi trackkaus, mut hei! Ihmisiä! Ja ne tappeli just. Ja mä en heitä DM vielä, koska mä haluan ne kiinni kliinattan. Kliinaminen on kyllä aika nopeus. Sorry. Pistän ton huonoin FPS:n syyksi, etten osunut siihen. ADM aloitettu. Okei. Okay. Mitä, eiks näillä ollut mukas? Siis eiks näillä saanut kumpikaan mukaan suplia? Voitko väittää tosissas, ettei kumpikaan näistä ollut saanut suplia? Minne se supli-ihminen sitten meni? En tiedä, mut hei, meidän pitää äkkiä mennä crafting tableille. Mun mielestä se oli täällä. Se hieno salainen crafting table. Oiskohan ollut jopa mahdollisesti. Mennään chiikaamaan. Tässä on 190 blokin päässä ihminen. Missä se vipu oli? Siis mulla, se mulle muistikuva mulla vaan on, että tähän tulisi crafting table. Mä en muista, missä se vipu on. Vai olisiko se ollut siinä toisessa tornissa, joka olikin tuolla? En tosissaan tiedä. Sille ei mitään maailman parasta, eikä tollakaan ole mitään maailman parasta, joten otetaan noit treasure chestit ja mennään noista treasure shardsita. Actually. Otetaan toi chesti. Nyt me voidaan jopa pöynätä, koska meillä on 21 arvia, niin meillä ei ole oikein mitään mahdollisuutta, että me voitais kuolla. Mä vieläkin edelleen ihmettelen, että minne se supli-ihminen meni. Jeff. Se oli siinä. Ja 25 blokkia tänne päin, se on tossa. Ah, tää on muuten se supli ihminen. Sillä on aeromiekka. Hetkinen. Mulla on semmonen muistikuva, että mä olisin tässä matsissa on kaksi aeromia, mut ei kai sitten. Mut hei, kiitti kun katsoit tämän videon. Jos tykkäsit, heittäkää tykkäys ja tilatkaa kanava. Se olisi siihen asti. Ciao. Teikö seuraava video asti, ciao. Nähä seuraavassa videossa, se olisi siihen asti, ciao.